Mä en ymmärrä miten toi mukaan kerkes ampuu kristallain revolverilla. Siis so that fucking car, what the fuck was that? Oh my god. Se kuve. Ei vittu! Se on. Mut niinku... Jos tästä ei tule, niin... Ei vittu! Sarra alligator. Hey, you. You're finally awake. Perus. Kai sä verta näkyy vähän. Mihin mennä? Mitä mä ajan? Mä klippaan tän, ei vittu. Shroud! Can you comment on profile, please? Can you sign, please? My stream profile, please. Shroud. Siellä kärttele. Ei vittu. Siis ne lentää samaa niinku nopeutta. Fuck! I can't see it sitä enää. I cannot unsee it. Oh, what the fuck? Mitä vittua? Jaha. Ja tynnönillä! Ja kreitillä! What is this? Oh, I can't just keep killing them, but not doing anything. It's my fucking thing. Watch. I got it already. Jesus! Stop. That is a boss game. This is not the bad one. The other one was so horrible. It's not the worst one. It's horrible. It's robot fighting time!
you are watched. Hey, Vito! Se nyt koko ajan linna takki, että mitä vittu? Romino. Täällä oli malva hiilaama. Kaksi ja pääsi sitten. Vittu pomppua sattu tuli sit. Not out. Yahoo! Ei saatana, sä oot taas täällä basessa! Mä en pysty legit spawnaa, se on tässä mun kohdalla, millä mä spawnaan.